Tervetuloa uuden viikon, ei nyt kotistudiovideon, vaan tämmösen lätinöiden pariin. Olen Tourulan täällä luontopolulla tällä hetkellä töistä kotiin menossa perjantai-päivä. Ajattelin, että kuvailen tässä tämän kertaisen videon. Aiheena on kuulumiset ja sitten tämmönen Kalevan kisat 20 vuotta sitten. Tuo puhelin muistutti, että 20 vuotta sitten olin Vaasan Kalevan kisoissa 2004 vuonna, eli 20 vuotta sitten. Niin ajattelin, että siitähän on aikaa kulunut paljon. Sitähän voisi vaikka muistella. On aikaisemmilla videoilla käynyt läpi kympin juoksuja, puolimaratoneja, maratoneja. Joitakin Kalevan kisojakin on sivunnut, niin nyt tällä videolla käyn yhtä juoksua. Kävin katsoa tuloksetkin, mitkä silloin Vaasan helteessä juoksin. Olin 7. ajalla 14.40. Matin Lauri voitti Utriaisen. Muistan, että siinäkin oli pientä kohua, kun Jarilla oli jotakin pientä vaivaa. Juha Väätänen sanoi, että stressistä tullut vatsahaava. Turo Inkinen eli pronssilla voittaa aika 14.16. Ei täällä mulla olla videolla tätä kisaa, mutta silloinhan aina moitittiin tasoa, niin kuin nykyäänkin. Bubi Wallenius ainakin on ollut äänessä silloin, en tiedä onko sen jälkeenkin ollut, mutta aina moitittiin tasoa. Maaliin tuli kuitenkin 25 kappaletta, että ihan mukavasti juoksijoita. Laitan tulokset tähän loppuun, mutta sen 2004 Vaasa oli mun ensimmäinen Kalevan kisa. Ja tosiaan siitä oli 20 vuotta aikaa. Olen jossakin muistellut vähän niitä leirejä. Tosiaan 2004 olin Tirreniässä, siellä missä suomalaiset silloin oli, niin sen pari viikkoa. Sitten SM tuolla puolimaratonilla sain sen A-luokan juostua 1.10 alle. Sitten kesällä sain myös sen vitosen A-luokan juostua, 14.45 taisi silloin olla. Ja sitten kuntoa nostettiin kilpailemalla kohtuu paljon ja muun muassa käymällä siellä Saint Olafsloppet maantien viestissä. Siitäkin on videon tehnyt. Se tosiaan nosti ihan hyvin kuntoa silloin 2004. Ja tosiaan siitä lähti sitten putki käyntiin. Kymppejä tuli yhteensä 15 kappaletta peräjälkeen. Se on tilastokärki. Sitten yhteensä 16 kappaletta taisi juosta. Mutta tässä nyt en ole kattonut, että kuinka monta. Itse asiassa jo 10 kappaletta oli peräkkäin näitä 5 tonnin juoksua sitten vuosina 2004-2013. Siinä on tilasto nelosena. Utriaisen just silloin 12 peräkkäistä 5 tonnin juoksua. No, näistä voi olla ylpeänä tämmöistäkin asioista. No, vanhimmat finalistit. Täällä on Jaakko Kerro 44-vuotiaana. Mun mielestä Mahlamäen Jouko on ollut vähän vanhempi. Tämän mukaan mä olin 40 2018, mutta olin mä 21 vielä Tampereella, eli 43-vuotiaana. Näitä tilastoja aina vanhan miehen hyvä muistella. Tässä on tosiaan se polvileikkaus nyt 4 kuukautta sitten tehty. Edelleenkään ei hirveän hyvä tilanne sen puolesta, toi voima ei ole palannut tuohon oikein reiteen vielä kovinkaan hyvin. Ja juoksu on vähän hankalaa, sen takia tänäänkin käveden käytännössä tää luontopolulla. Toivon, että paranis vähän. Akilleskin on vasen vaivannut. Osittain sen takia, kun on lihasheikkoutta tuossa oikeassa etureidessä. Olen koitanut jumppaa tehdä ja sarjaohjeita saanut. Vähän laiska mies sen suhteen, mutta pitää tosiaan koittaa tsempata. Mutta tämmönen kuulumisten päivitys ja sitten Kalevan kisat 20 vuotta sitten tämmönen juhlapäivitys. Silloinhan ne oli heinäkuun lopulla, nyt rupeaa heinäkuun loppuun olemaan, niin sen puolesta silleen niin kuin aikalla tämä taite rupeaa olemaan myös sitten tässä, että oikea ajankohta
jo 20 vuotta sitten ekaan kerran oli Kalevan kisoissa. Ja se oli 5 000 eka sitten 10 000 oli sen jälkeen. Kyllä siinä on 1 tai 2 välipäivää ollut ja Vaasassakin sitten tosiaan myös 10 juoksin. Juoksin tossuilla enkä piikkarilla silloin ja en ollut silloin hirveän tyytyväinen siihen, mutta siitä lähdettiin liikkeelle. Tourujoen luontopolku tosiaan taustalla. Siinä on vähän remonttia, sitä lasketaan sitä joen pohjaa sen takia, kun sinne tulee muistaakseni sulkuja tai jotakin tonne päin. Tämmönen kaupungin keskustassa oleva hieno paikka kuitenkin. Ei nyt kovin pitkä, ei ehkä kilometriäkaan pidempi, mutta mukava paikka rauhoittua ja muutkin ihmiset taitaa tätä hyödyntää. Hyvää hiekkapohjaa. Oli tossa noita pitkospuita ja muutakin. Aika rehevää kaikin puolin, niin kuin väreistä näkyy. Puhelin aika hyvin värejäkin kuvailee. Tämmöistä tiedän virkistystä täällä Tourulan luontopolulla. Vähän on likaisen puolesta, en tiedä onko siellä mitä sotkuja aikoinaan päästetty Tourujokeen. Tästä on ollut paperitehdasta ja muuta vastaavaa. Jaskee tuonne Jyväsjärveen. Tämä Tourujoki ja toisessa päässä on toi Palokkajärvi. Lohikosken sitten Kankaan paperitehdas vihittiin käyttöön tammikuussa 1874. Ja jokivoiman käyttämiä viljamyllyjä ja tämmöistä täällä oli. Tourujoessa oli tästä ylävirtaan päin alkujaan 7 putousta. Tehdasalueella kulkenut jokiuoma katkaistiin 60-luvulla. Joki ohjattiin kulkemaan kanaalissa. Näillä paikkeilla täällä kuljeskeleen. Nyt tässä on ollut vähän erilaisia vaiheita. Tehdas lopetettiin 2010. Onko se paperitehdas? Lohikosken paperitehdas. Joo, ja se sijaitsi näillä paikkeilla. Joo, okei. Vanhan paperitehtaan, joka tuolla näkyy, niin viereen ja tilalle on rakennettu kerrostalo. Ja tossa nyt on yksi vanha savupiippu vieläkin jäljellä. Näillä paikkeilla päättyy sitten tämä polku täällä pohjoispuolella. Tuolta lähdin kävelemään jonkun. Laitan tuohon vaikka kepsijäljen tuohon treenin loputtua. Tähän on säästetty joku vanhas muuntamo. Mutta nyt tosiaan tuossa on väylä kiinni ja siellä vettä ruvetaan uudelleen ohjaamaan uuteen suuntaan. Tai nyt ehkä uuteen suuntaan, mutta lasketaan veden pintaa. Kunnostusalueita on tämä, missä nyt olen. Täältä tosiaan se luontopolku päättyy tuohon. Sitten täällä on myös pari kohtaa, aika Palokkajärvi laskeutuu tuonne Jyväsjärven. Täällä on Tuomiojärvi. Olet tässä, eli tuossa kohtaa. Tuon näköistä pitäisi tulla sitten, kun on valmista. Tuosta vähän näkee, kuinka matala tuo vesi tosiaan on. Tässä näkee kaikista parhaiten ton veden pinnan. Se on tosiaan aika matalalle laskettu. Täällä on tää toinen puoli, Palokan puoli, niin samalla tavalla. Todella matala. Tuolla on joku tommonen vedenlaskutus, virtausjuttukin.
tuota sama palokan suuntaan menevä, niin tuossa näkyy vähän tarkemmin joku pato tai sen tyyppinen tällä hetkellä, mutta mennään se toista puolta jokea sitten takaisinpäin ja mennään käytännössä sen ensin tehtaan alueen, asuinalueen vierestä jakkoin. Kankaan tää rakennettu uusi alue on niinku tuolla päin. Sitten silta poikki tossa lukee tuossa. Tää on tätä uutta kerrostaloaluetta käytännössä kaikki tuo. Nyt about reilun kilometrin lisäkävelyn jälkeen pääsin ton kankaan sillan toiselle puolelle, niin oli tarkoitus. Piti vähän lisälenkkiä heittää. Täällä on tosiaan tää tuoreinen Tourujoki tuolla, niin pyri sinne taas lähettyville pääsemään. Ja täällä on tätä vanhaa tätä tehdasrakennusaluetta ja tuolla sitten ihanata kerrostaloja uusia. Älä voi hidasta. Nyt ollaan taas niin lähellä jokea kuin olla ja voi. Tuolta suunnalta tuulin. Tuolla saattaa näkyä toi puinen silta. Sitä kävelin tuossa jossain vaiheessa. Täällä on sitten näitä uusia kerrostaloja. Hyvällä näkymällä. Täällä voisi vaikka itsekin kämpää hankkia. En tiedä minkä hintainen. Mutta paljonko on euro neliöhinta. Osoite on Piipputori 3 ja 4. Eli 2 taloyhtiöllä tai kerrostalolla. Onko näin? Uudelta kankaan alueelta löytyy ruokakauppa, kuntosali, jotakin muutakin vielä. Ja Tourujoki tuolla. On vähän kukkaset kasvanut viime keväästä. Tässä tuli käveltyä sauvojen kanssa. Semmoista lenkkiä. En tiedä. Saattaa se olla kuuma noissa asunnossa. Punainen tiili ja auringonpaiste etelän puolelle. Saattaa olla ilman ilmastointia kuumakin asustella. Tässä on lähellä toi Ailakin katu, missä asuin aikaisemmin. Sehän oli kuuma kesällä. Just punatiili pintainen. Takaisin luontoon. Hyville poluille. Tuolla on toi reuna nyt sitten. Aika jyrkkä ja joenpohja on tuolla 10 metriä alempana. Aikojen saatossa tätä painunut tai sitten tää on vaan niinku rinnettä tämä puoli. Siinä se itse asiassa on se vanha Ailakin kadun asunto.